Niin, eli siis mä oon Ville ja mä tuun Suomesta, jos ette osannut arvailla. Jyväskylän ammattiopistosta rakennusalalta. Ja mä tulin tänne Bilbaoon, koska mä ajattelin, että tää on hyvää kokemusta. Ja niinhän tää olikin. Ja tällä hetkellä me tehdään muurausta, tehdään niinku kaari ja sitten sen toiseen seinään ikkuna tiilistä ja muurataan se. Ja tää koulu itse asiassa on, tai itsessään on hyvä koulu ja niin se on tää opettajatkin on tosi ystävällisiä ja auttavia, että mä suosittelen tosi paljon, että tuutte tänne tai mihin muuallekaan vaihtoon kun haluatte.